viimeinen! Kulkee näkemättä, miten rakkaus tulee. Me kuljemme kuin taivaan tuulet, taivaan tähdet, tietämättä toisistamme mitään. Me kuljemme vilkaisemattakaan niitä, kunnes kohtaamme toisemme silmästä silmään. Se on kuin salaman ysku, kun me rakastumme silmän räväksessä, tietämättä siitä, kuuluuko se onnea vai toinen. Elämä on vuoruutta, elämä on rakkaa. Se iski. Voi tuomen mukka. Se on tuoksussa. Se on kuin punainen. Kasvasi on.